No niin, sain tänne Komparoon kautta Samieiraa kuvaustarvikkeitakin vähän sen mukaan. Kuten näkyy, niin on vähän jo toisennäköistä kamaa kuin läppärillä kuvattuna. Eri välineillä tulee vähän erinäköistä matskua. Kämppäkin saatiin lopulta Pontevedrasta ja nyt tehdään matkaa sinne. Kävelemällä mennään tätä lähes 10 kilometrin päästä. Ihan senkin takia, että koirilla ei ole mitään asiaa julkisiin kulkuvälineisiin, ei busseihin, ei takseihin, ei juniin, ei helvetti mihinkään. Jos olisi tiedetty etukäteen, että täällä on tämmöinen politiikka, niin olisi voinut olla, että ei oltaisi tultu ollenkaan. Tuo on aivan järjetöntä, että koiraa ei saa mihinkään. Suomalaiset sais olla tyytyväisiä siihen, että koirat saa oikeasti kulkea busseissa ja junissa. Toisin on täällä.